Moikka kaikki, se on GTV ja Tube täällä taas. Nyt jatkan tätä Agario-sarjaa. Mä teen näistä juttua, että miten saa sen verran tykkäyksiä. Niin. Elikkä tuo on mun toinen sarja tätä Agariota. Tuo on aika vaikeeta kun mulla puki, en tiedä pukiiko siellä, mutta mulla puki aika paljon. Älkää syökö mua. Joo. Voi. On aika huono tässä pelissä. Kattokaa. Puki liikaa. No ei. Peliä taas. Mistä tuohon tuli? Niu. Hui. Mitä? Mulla pätkii liikaa. Pätkii liikaa. Älkää tulko syömään mua. Hui, mitäs tuo? Vitsin teen. Ihme kakkale. No niin. Nyt te syö pari tämmöstä pikkupalloa. Että meistä tulee iso. Hui. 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 Onko tää hyvää oikeassa elämässä? En tiedä, koska ei tätä tuu. Hui. Pätkii. Itse. Kauan on mennyt. Mä pelaan tätä joku 5 minuuttia. Niu. Nyt koitetaan olla silleen, että meitä ei syö. Hui. Ette syö mua. Koska minä teen video. No joo. Hui. Mä sain, että meidät syödään. Miten täällä on näin isoja palloja? Ja mä oon tämmönen pieni. Koska mä oon huono tässä pelissä. Ui. Mua saallistetaan niinku koko ajan. Niu. Ui. Älä. Tyhmää. Mä teen varmaan seuraavaksi jonkun Grootopia-video. En tiedä. Hui. Tilatkaa mun kaverin kanava. Se on Aretsu 05 pelaa. Joo. En muista tarkalleen. Niu. Mitä? Heti syöti. Ei. No niin, nyt tees jotain. No joo, mä häviän. Että se on kovin voi hävitä, mutta katse kuolla voi. Sillä että sut syy. Joo, pitäisikö jotain lopettaa nyt, kun en mä osaa pelata. Tämmöisessä lakipiitissä. Te voitte sanokaa jotakin pelejä, mitä saa Play-kaupasta puhelimelle. Androidille. No niin, missä turkkisot, ei liian iso. Ui. Niu. Käydään tää. Ottamassa pallo. Nam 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 nam. Jee, syötiin joku, joka ei pelaa. Vitsi! Kuka oli joku kakkapää? Nam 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 nam. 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 Nam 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 nam. Nam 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 nam. Ei jaksa. Tuo on liian huono peli. Puki. Kattokaa. Joo, se oli tässä. Morjens.